Arvoisa puhemies! Kokoomus tosiaan haluaa pienentää velkaa tuomitsemalla köyhyyteen 4 500 lasta, 5 500 vanhusta ja 7 500 työntekijää. Pienituloiselta työntekijältä veisitte vielä asumistuet. Mutta ensimmäinen kysymys, ministeri Saarikko. Mikä vaikutus tällä olisi talouteen ja valtiontalouteen? Aiemmin on laskettu, että pieni- ja keskituloiselta leikkaaminen vähentää verotuloja, nostaa sosiaalimenoja, kuten tässä ministeri Sarkkinenkin totesi, ja lisää tietysti siltä osin velkaakin. Tällainen finanssipoliittinen kerroin, sehän voi olla jopa niin iso, että 2 miljardin leikkaus sit säästää vain 1 miljardin. Et eikö olisi vastuullisempaa korjata osinkoverojärjestelmää? Mun toinen kysymys. Talousasiantuntijoiden mukaan se taas ei toisi näitä haitallisia vaikutuksia, vaan hyviä vaikutuksia, kun se kohentaisi markkinoita ja siten taloutta. Niin kysynkin ministeri Saarikolta, onko niin, että tämä kaikkein rikkaimpien verotuki, mitä ei ole missään muualla maailmassa, tämmöinen suomalainen kummajainen, niin tuottaisi ensi vuonna, siis se verotuki on jopa lähes 1 miljardi euroa. Näin, niin ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, edustaja Saramo sai erinomaisen tilaisuuden esitellä ilmeisesti Vasemmistoliiton vaalitavoitteita, mutta tämän hallituksen ohjelmaan tuo ei kuulu, koska tämä hallitus on sitoutunut siihen, että me emme kiristä yritysten verotusta, ja sitä esimerkiksi tuo viesti osinkoverotuksesta olisi. Sanon hyvin selkeästi tämän. Tämä maa nousee vain yrittäjyydellä, työnteolla ja yrittäjyydellä. Sellaisena maana, jossa jokainen työikäinen ja työkykyinen tekee työtä, ja sellaisena maana, jossa yrittäjän ympäristötoimia on ennustettava ja kannustava. Ja sellaista Suomea tämä hallitus on halunnut olla rakentamassa, ja henkilökohtaisesti olen ollut tästä pitämässä huolta.